Säätiedotus merenkulkijoille. Suomen kaakkois. Pohjois-Itämeri, Ahvenanmeri ja Saaristomeri, etelätuulta 9–13 metriä sekunnissa. Iltapäivällä tuuli heikkenee lännestä alkaen, illalla lounaistuulta 3–7 metriä sekunnissa. Paikoin ruutuva tai vesisade. Pohjanlahti, etelätuulta 9–13 metriä sekunnissa. Iltapäivällä tuuli heikkenee, illalla 6–10 sekunnissa. Paikoin ruutuva tai sumua, päivittäin vesisade. Eteläpuolesta tuulta 3–7 metriä sekunnissa, tuulista päivittäin vesi tai utisade. Eteläkaakko 7. Itätoukki +1, eteläkaakko 8, Harmaja +1, eteläkaakko 7, melkein selkeää 14. Mäkiluoto +1, eteläkaakko 6, Pokasää +1,